Ja Sari Soini. Hei, tässä on Takaalan Mika Tampereelta, morjesta. Terve, terve. Hei, mä oon vähän miettinyt merkonomin koulutusta. Joo. Ja minkälainen se oikein on? No, merkonomin koulutus on hyvin semmoinen monipuolinen koulutus, että se antaa valmiuksia asiakaspalveluun, myyntiin, markkinointiin tai taloushallintoon ihan opiskelijan kiinnostuksen mukaan. Onko näistä joku sellainen, mikä sua erityisesti kiinnostaa? No joo, itse asiassa on toi myynti ja markkinointi. Mä oon sitä jonkun verran joskus aikaisemmin tehnyt ja nyt voisi ehkä kiinnostaa vähän lisää sitten se homma. Joo joo, hyvä. Ja mullahan on kyllä aikaisemmin käytynä jo ammattikoulu tuolla, niin onko siitä mitään hyötyä nyt sitten tässä uudessa? Joo, joo. Kyllä tässä nykyään katsotaan opintojen alussa ihan se opiskelijan tilanne ja jokaiselle tehdään oma suunnitelma ja siinä kartoitetaan sitten se aikaisempi osaaminen, että löytyykö sulta juuri tähän liiketoimintaan liittyvää jonkunlaista osaamista. Et jos sä töissä oot esimerkiksi ollut, niin sitä kauttahan sulle on osaamista jo karttunutkin jonkun verran. Eli huomioidaan kyllä. Joo joo. Mä en ole 15 vuoteen opiskellut, ollut koulussa, niin minkälaista se sitten oikein on? No joo, 15 vuodessa opiskelu on kyllä kovasti muuttunut. Eli tämä ammatillinen koulutus on nykyään aika lailla tämmöistä työelämäpainotteista, eli työelämä on tässä vahvasti mukana. Eli se tarkoittaa sitä, että tässä meidän koulutuksessa opiskelijan täytyy hankkia itselleen harjoittelupaikka ja siellä ollaankin sitten iso osa opiskelusta. Eli keskimäärin olisi 2 päivää viikossa koulua ihan koulun penkillä ja sitten 3 päivää oltaisiin siellä työharjoittelussa. Mutta nämä vähän vaihtelee opiskelijakohtaisesti tietysti osaamisen takia. Joo, hyvältä kuulostaa. Joo, kyllä. Oletko miettinyt jo sitten opintojen rahoitusta? Miten sä rahoitat elämää opintojen aikana? No, en ole kyllä miettinyt yhtään, tai minkälaisia vaihtoehtoja siihen oikeastaan on? Joo, no vaihtoehtoja on useampia ja niihin kyllä kannattaa perehtyä etukäteen hyvin, että se taloudellinen kuvio on sitten selkeä opintojen ajan. Mutta jos sä esimerkiksi oot työsuhteessa, niin sitten kannattaa jutella sen oman työnantajan kanssa siitä, että olisiko oppisopimus mahdollinen opiskelumuoto. Joo joo. No mut hei. Tämähän itse asiassa kuulostaa aika hyvältä. Voisi ollakin, että mua niinku kiinnostaisi aloittaa tämä merkonomin koulutus. Miten mä tästä nyt sitten niinku etenen? No, näitä koulutushakuja meillä on useampikin vuoden aikana. Eli sun kannattaa seurata meidän nettisivuja. Sieltä löytyy lisätietoa tästä koulutuksesta ja sieltä löytyy myös linkki sinne hakulomakkeelle. Ja soita vaikka uudelleen, jos tulee jotakin kysyttävää. Hei, loistava juttu. Hei. Tehdään tällä tavalla. Joo, kiva. Hei, kiitti paljon. Kiitoksia sulle. Kiitos. Hei hei. Olipas mukava puhelu.